käännytään nyt juoksuvauhtia! Täältä on pakko lähteä äkkiä menemään! Ne marut kaikki kyytiin! Loput ruumiit on pakko jättää! Ahtela ottaa hevosen ja tulee perässä niin lujaa kuin pääsee! Korpikangas, te menette kuorma-auton kyytiin! Lähdetään! Nää pojat kohta! Ei poikia voi viholliselle jättää! Heino! Tässä mä en voi sua auttaa! Haluanko joku vielä sanoa jotakin? Sitten mä vien teidät kotiin.